Hilaris kalapullat on valmittu syömään. Tuottaa uunista. Mikset? En syö. Mikset? En syö, niin en syö. Miksi? Kun mä syön. No Venä, kato tähän. Tehdään yksi testi sulle. Et pysty sitä syömään kalaa. Ei tarvi maistaa, mutta tee näin. Tälleen. No Venä, mä kuvaan saa nyt. Mä katon kuset. Tää todistaa. Tän valo on näin, että näkyy. Tää todistaa kusetustesti. Että oot sä allerginen kalalle. Niin tsiikaa. Venä. Kato tänne päin. Niin mä kysyn sut nyt yhden kysymyksen. Kato värähteleekö sun silmät. Niin oot sä ollut selvinpäin tänään? Mitä sä oot tehnyt? Ottanut hiittiin. Niin luulis silloin ruoan maistua. No. Sitten kovin pitkä aika salee vielä, kun poltettiin hiittiin. Niin luulis silloin, että maistuu ruoka. Täällä on meillä nää vitu freesit jutut, mitä me tehtiin. Joka tapauksessa TPS. Tossa on muuten toi sun vielä. Näin sä saat syödä, ota toi muuten toi. Yksi sun vielä. Sä syöt ton vielä, jos me syödään kalapullia, niin. Mitä sä sanoit? Mä haluan syödä noita. Miksi et sulla yhtäkkiä on nälkä muka? Ei tää mun mielestä jotenkin. En mä tiedä näitä. Ei nää mun mielestä mitään överihyviä oo. Niin, mut silloin sulla oli nälkä vittu, me ei ollut syödä mitään. No ohas sulla. No miksi sä et mene nukkuu sit? Häh? Niin. Laita oikeesti vittu se kamera, mä jaksa kun se piinaa mua koko ajan. No kun miksi sä et mene nukkuu?